Joo, mä päätin tehdä tämmösen pienen kokkausvideon, että mulla on täällä kaikki jo melkein valmiina, että ruoka vaan valmistuu tuolla. Siellä on nuudelia, siellä on nakkia, ruokajuomaksi punaista haffaa, yksi lasi. Ja oli helvetin helppo ja halpa tehdä. Että siitä lähdetään liikkeelle. Tästä tulikin tosi hyvä ja lyhyt video. Jos nyt minuutin videon tästä tekis, voidaan nopeasti katsoa, miltä näyttää se osa. Tästä syösit kaksi ihmistä, että en mä näin paljon uudelleen saatana jaksa yksin vetää. Ja siinä mitään. Halpa, helppo, nopea. Selvä.